Ei ristin sielua. Oi, älä tuolla lailla törmäile. Se on täällä, se on täällä! Missä? Siellä, heti oven takana. Jaaha. Ei, älkää avatko ovea! Eteenpäin. Ei ketään. Eikö? Oletko varma? Taidat olla oikeassa. Ei ketään. Säikytimme sen tiehensä. Mörkö otti jalat alleen. Siinä se on. Mörkö, olisimme iloisia, jos lähtisit kotiin. Hermostutat vieraamme. Palelutat ruusut. Jätä äidin kukat rauhaan. Sinun täytyy lähteä. Lähde ennen kuin lasken 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oletko kunnossa? Katsokaa maata. Hyhmää. Hyi kun tuli kylmää. Niin tuli. Ei Mörkö enää tänä yönä palaa. Mennään sisään juomaan jotain kuumaa. Eikä Mörkö enää palannut sinä yönä. Mutta minkä vuoksi se ylipäätään hiippaili Muumitalon nurkilla? Aikooko se vielä tulla? Silloin kun kaikki nukkuvat. Ei Muumitaloa lukita yöksi, ei muumi. Kun hämärä hiipuu jo tähtien yöksi, ei muumi. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi. Hei muumi, hei muumi, ei muumitaloa lukita yöksi, hei muumi. Kun hämärä hiipuu jo tähtien yöksi, hei muumi. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi. Hei muumi, hei muumi, hei muumi. Kun muumit Veikko pikku myy ja muumit pappa esiintyy, silloin laulut kutsukoon, tuijottelut tuokioon, Kämumilaaksoon, Kämumilaaksoon. Muumitalon
Seuraksesi kohta saat, pääset mukaan viidakkoon. Taikapilvi karkeloon, nyt Muumilaaksoon. Nyt Muumilaaksoon. Nyt Muumilaaksoon. Nyt Muumilaaksoon. Pa pa pa. Pa ma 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 pa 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 ma. Sen vuoksi Nipsu päätti jäädä nukkumaan Muumitaloon. Kansa mukaan telttaan. Tapahtunut. Kaamea mörkö seurasi jäätyi. Eivät yön kauheudet olleet ohi. Mörkö jahtaa minua. Älä tule. Jätä minut rauhaan. Au. Miksi? Nipsu. Äiti, Huomenta. Joko Nipsu ikimaailmassa. Missä he ovat? huoneessaan yhä? Veteleekö isäkin vielä hirsiä? Ei, isä on pihalla. Isä, mitäs nää teet? Ruusut ovat Ihmeessä. Nämä ovat niitä mörön eilisiä tekosta. Maa jäätyi mörön ympäriltä, mutta en olisi uskonut kukkien paleltuvan. Voi kun olisimme saaneet Näin unta, että mörkö jahtasi minua. Älä sinä, että mörkö etsii tiuhtia ja viuhtia. Eivät he aina... Sekin voisi olla heistä suotavampaa. He haluaisivat aamiaisen huoneeseensa. Miksi ilkeä mörkö jahtaa heitä? Vain olevan kauhuissaan. Mä vie heille aamiaisten salaisuutensa esiin. Toin teille aamiaista. Saat tulla. Sinulle Mörkö näyttää jahtaavan matkalaukkua eikä hei. piilottelevat. Ölle. Ovatko he varastaneet sen möröltä? Olivat kovin vaiteliaita. Pysäisimme vaarallisia rikollisia kodilta. Ei tule kuulonkaan. Emmehän me. Vai mitä? Pyydetään, että poliisi Tähän. Mitä meidän pitäisi tehdä? Odottakaa, että jos te löydytte ihan välinpitämättömiksi, he kylikaa. Isälle he eivät kerro. On nainen, mutta mieluummin tiuhdin ja Niin tietenkin. Iskureiti! Minne matkaan kylään? Luulin, että sinä asut siellä. En enää. Mitä hänelle kuuluu? Hän komentelee ja kuorsa. Hei! Minne olet menossa? Ja minä tulin tapaamaan sinua. Ai lahja. Niin, ja se on hyvä. Se on. Et saa rikkoa etkä kadottaa sitä. En tietenkään. Voi miten kaunis näkin kenkä. Kolusin eilen rannalla varta vasten sinun takiasi. Katso, siitä voit pillata. Totta. Voi kiitos. Annan sydämeni sinun hoiviisi. Minä hellin sitä. Näkinkenkä muistuttaa minua aina sinusta. Ai muumipeikka. Annan näkinkengälle sulkon aina ennen kuin käyn levolle. Kallein aarteeni. Minun lisäkseni. Minun pitäisi siis lähteä Tiuhdin ja Viuhdin kanssa kävelylle. Niin, äläkä hoputa heitä. Ja olkaani vasten. Heidät pitäisi saada puhumaan. Minä tunnen itseni tärkeäksi ja hermostuneeksi. Tästä saat teetä. Kiitos.
Myy, sinua ei tarvita. Minä ongin heidän salaisuutensa esiin vaikka väkisin. Emme ole salapoliiseja. Puhumme vain heidän kanssaan. Ja ongitte salaisuudet. Minä pysyn ihan hiljaa. Oletkohan sinä yrittänyt koskaan olla hiljaa? Ehkä en. Pitäisiköhän joskus kokeilla. Minä tulen niiskuneidin mukaan. Tässä tarvitaan hellää ja ymmärtäväistä naista. Minähän olen pähkinäkuoressa. Oletko valmis? Enköhän. Täällä on Muumipeikko. Minulla on asiaa. Hei. Tässä on niiskuneiti, hellä ja ymmärtäväinen tyttö. Terve. Hauska tavata sinut ja ystäväsi. Niiskuneiti haluaa jutella kanssanne. Päästättekö hänet sisään? No, jos hän välttämättä haluaa. Tule sitten. Aivan sydämen muotoinen ja niin kaunis. En ole koskaan nähnyt tällaista. Haluatko samanlaisen? En. Tällaisia näkinkenkiä on vain yksi. Säilytä sitä käsilaukussasi. Nuuskamuikkunen. Niiskuneiti onnistuu varmasti. Niin, he näyttivät tavallaan pitävän niiskuneidistä. Mörkö tulee tänä yönä, tunnen sen luissani. Olet oikeassa. Jos vain saisimme selville, miksi mörkö jahtaa heitä. Jos se hirviö tulee joka yö, äidiltä menee kaikki kukat. Katso. He lähtevät ulos. Hyvä, hyvä. Myy! Meidän täytyy pysäyttää Myy ennen kuin hän pilaa kaiken. En anna sinulle ikinä anteeksi, jos sekaannut asiaan. Älä sinä puutu tähän. Annetaan niiskuneidin hoitaa tämä asia. Minähän vain varjostan heitä. Niiskuneiti vei siis heidät kävelylle. Missä he nyt ovat? En kuule sanaakaan heidän puheestaan. En minäkään. Meidän täytyy mennä lähemmäksi. Sitten he huomaavat meidät. Minä olen ainoa, joka on kyllin pieni pääsemään tarpeeksi lähelle. Älä mene, hermostutat niiskuneidin. Sinä se hänet hermostutat. No niin. Saisinko vielä kysyä, Saa. onko se matkalaukku teidän vai Mörön? On se. No, minä yritän uudestaan. Kenen se matkalaukku Se on? on meidän. Mutta muumimammalle te sanoitte, että matkalaukku on Mörön. Niin on. Hoho. Saanko kysyä samaa vielä uudestaan? Kysy vaan. Vielä siitä matkalaukusta. Miten asia on? Omistatteko te matkalaukun? Omistamme. Loputa heitä yhtään, Muumipeikko sanoi. Mikä sinulle tuli? Anteeksi nyt, mutta saanko minä kysyä vielä kerran? Niin monta kertaa kuin haluat. Ai kiitos. Minä kysyn viimeisen kerran. Vastatkaa rehellisesti. Se matkalaukku, Niin. joka teillä on, Niin. onko se teidän? On. Se ei siis ole Mörön. Ei ole Mörö. Vihdoinkin. Kiitos ja ylistys, kiitos. Kiitos ja ylistys. Kiitos. Niiskuneiti joutui koville. Minä olisin sanonut pö, ja he olisivat kakistaneet salaisuutensa. Siitä olen varma. Niiskuneiti on mukava. Kaikki Muumitalon asukkaat ovat mukavia. Luuletko, että he haluaisivat pitää meidät aina? Totta kai, jos Möröstä selvitään. Niin, jos Möröstä selvitään. Voitin heidän luottamuksensa ja nyt me olemme hyviä ystäviä. Kukapa ei olisi sinun ystäväsi.
hyvä. Kiitoksia. Vaikka ei se helppoa ollut, he sotkevat asioita. Tuntuu, että minä olen ainoa, joka ei sotke. En minä paljon saanut selville. Minut olisi pitänyt panna asialle. Niskuneiti, mitä sinä sitten sait selville? No ensinnäkin matkalaukku näyttäisi kuuluvan heille. Miten Mörkö sitten? Älä hoppuile. Matkalaukun sisältö puolestaan kuuluu Mörölle. No voi hyvänen aika. Mutkallinen juttu. Hei, mitä matkalaukussa on? Sitä he eivät sano, vain sen, että se on kauneinta maailmassa. Koko maailmassa. Ai kauneinta. Tämäpäs on kovin pulmallista. Eivät he sentään varkailta näytä. Kyllä meidän kuja ajaa Mörkö pois. En käsitä, miten Mörkö voi omistaa kauneinta, mitä maailmassa on. Tiuhti ja Viuhti kertoivat minulle, että tämä on sen. Mörkö on itse voinut varastaa. Tavaton. Tiuhti ja Viuhti pelkäävät kamalasti Mörön kostoa. Mutta eivät he silti aio luopua matkalaukun sisällöstä. Aika soppa. Mörkö tulee tänä yönä varmasti. Mitä me teemme? Samaa kuin viime yönä. Jos matkalaukun sisältö kuuluu Mörölle, emme voi ajaa sitä pois noin vain. Tuskin Mörkö suostuukaan lähtemään yhtä helposti. Ja jää meille voi koittaa ikuinen talvi. Mitä petuniat? Jäättekö te tänne? Menen Niiskun luo. Minä lähden kotiin. Mutta nuuskamuikkunen jää. Älkää nyt näyttäkö niin synkiltä. Minulla on eräs suunnitelma. Millainen? Yksi vain, sittenpähän näette. Jaa. Mörkö tulee, se on jo lähellä. Ehkä muumipappa ajaa sen pois. Sinun vuorosi myy. Tiedän. Jos sinulla ei ole ristiässää. Nyt Mörkö tulee. Juuri kun oli voitolla. Mene pöydän alle, tästä voi tulla vaarallista. Hullu, miten voi iskeä kaulimella pöydän alta? Joko Mörkö on täällä? Joo, samassa paikassa kuin eilen. Menen tallaamaan sen varpaille. Minä menen ensin. Pysykää te muut minun takanani. Muumimamma, Niin, kultaseni. sanoit, että sinulla on suunnitelma. Eikö nyt olisi sen aika? Kuulepas Mörkö, haluamme puhua kanssasi. Tiedämme, että olet tullut hakemaan omaisuuttasi, jonka Tiuhti ja Viuhti ovat sinulta anastaneet. Eikö asia ole niin? Myisitkö omaisuuden heille? Vai antaisitko ilmaiseksi? Minulla on käsilaukussa kauniita tavaroita. Käydäänkö kauppaa?
Mitäs sanoisit tästä riipuksesta? Etkö pidä siitä? Entäs tästä? Tai tästä? Eikö sinulle kelpaa mikään? Saat käsilaukustani mitä vain, paitsi aspiriinit. Tätäkö sinä tarkoitat? Vai tätä? No voi yhden kerran, kun se ei oikeastaan ole minun. Muumipeikko, saanko antaa näkinkengän? Oi! Äiti, eihän sattunut. Ei, käteni vain yhtäkkiä jäätyi. Nyt kun olet saanut näkinkengän lupaa, ettet enää koskaan palaa. Uskallapas tulla takaisin! Läheltä liippasi. Muumimammalla oli järki paikallaan. Kiitos, mamma. Anna anteeksi, Muumipeikko. En muistanut, että sinun näkinkenkäsi oli minun käsilaukussani. Hällä väliä, äiti. Mitähän mieltään niiskuneiti on? Lupasit antaa näkinkengälle suuko joka ilta tai jotain muuta yhtä typerää. Äiti teki ihan oikein. En sitä paitsi aio kertoa niiskuneidille. Tollo totuus tulee aina ilmi. Tästä lähtien minä puhun aina totta. Muumipeikko, katso! Minä löysin yhden! Hyvin samankaltainen, mutta minun oli paljon isompi. Vai oli se paljon isompi? Muumipeikon oli löydettävä näkinkenkä, joka olisi aivan samanlainen kuin niiskuneidin hänelle antama. Tässä on, minä löysin. Katsokaa, tämä on prikulleen samanlainen. Se oli ihme, mutta ihmeitähän Muumilaaksossa tapahtuu. Ei muumitaloa lukita yöksi, hei muumit. Kun hämärä hiipuu jo tähtien vyöksi, hei muumit. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi, hei muumit. Hei muumit. Ei muumitaloa lukita yöksi, hei muumit. Kun hämärä hiipuu jo tähtien vyöksi, hei muumit. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi, hei muumit. Hei muumit. Hei muumit. Kun Muumipeikko pikku myy ja Muumipappa esiintyy, silloin laulut kutsukoon, tuijottelut tuokioon, käy Muumilaaksoon, käy Muumilaaksoon.
Muumitalon asukkaat seuraksen päästet mukaan viidakkoon. Taikapilvi karkeloon, nyt Muumilaaksoon. Nyt Muumilaaksoon. Nyt Muumilaaksoon. Nyt Muumilaaksoon. Nyt Muumilaaksoon. Nyt Muumilaaksoon. Pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 Oi, anteeksi muumimamma. Olimmepa me kömpelöitä. Ei se mitään. Oi, tämä putosi. Menettekö ulos? Juu, nyt kun Mörkö on poissa. Pitäkää Tiuhti ja Viuhti näyttävät tosiaan kotiutuneen. He ovat hyvin pieniä ja ainoita, jotka mahpudonneita kyniä. Hei, tämä näyttää erityisen sala. Joo, kukaan ei löydä tänne. Mennään hakemaan matkalaukku tänne. Haetaan se tänne. Oletko varma, että me voi säilyttää sitä omasta? Mitä jos joku menee huoneeseen, kun me olemme poissa? Muumit eivät mene sinne penkomaan. He ovat mukavia. Niin, mutta vieraat. Muumithan päästävät sisään kenet tahansa. Kenet tahansa. Sinä vale. Niin. Muumipeikolla on vieläkin se minun... Onta! Muumimamma antoi sen pain. Minä näin näkinkengän muumipeikolla. Kenkä? Tietysti. Kai minä se... Muumimamma antoi sen kyllä Mörölle. Muumipeikkoa. Tuletko sinä? Tulen. Muumipeikkoa. Tuletko sinä? Tulen. Totuus täytyy kaivaa esiin. Kaivetaan. Juttu vaikuttaa aika merkilliseltä. Totta. Mymmeli ja minä kävimme eilen rannalla. Entäs sitten? Me löysimme jännittävän esineen. Muistatko se Roina, mitä löysimme myrskyn jälkeen? Tietysti. Eihän siitä ole kuin muutama viikko. Ja muistathan sen puuveistoksen, jonka Nuuska Muikkunen löysi? Muistan. Muumipeikko ihastui siihen ikihyväksi. Älä muistuta siitä. Se on nyt täällä. Eikä ole. Muista, että puhun nykyään yksinomaan totta. Se ei ollut muuttunut hiventäkään. Se on yhtä kaunis kuin ennenkin. Onko se varmasti sama? On tietysti. Kaunotar ilman jalkoja ja takapuolta. Totta. Pelkkä jalaton puinen nukke. Suurisilmäinen kaunis typykkä. Muumipeikko on lääpällään siihen. Onko se vielä rannalla? Luulisin, ellei kukaan ole löytänyt sitä. Uskotko, että laineet huuhtavat sen pois? En tiedä. Juurihan laineet heitivät sen rannalle. Jos muumipeikko huomaa patsaan, hän pelastaa sen. Niin? Eikä hän sijoittaa sen huoneeseensa. Ei mahdu ovesta. Hän keinottelee sen sisään jollain konstilla, kyllä minä sen tiedän. No jaa, sitähän minä en osaa ennustaa. Hän istuu ja tuijottaa patsasta, typerä ilme kasvoillaan. Mokoma. Niiskuneiti, etkö sinä ollut matkalla Muumitaloon? Olin, mutta minä muistin juuri yhden tärkeän asian. Tie on selvä. Ette kai te aio lähteä? Ei, me vain... Miksi teillä sitten on matkalaukku? Autatko meitä kantamisessa? Ilomielin. Kiitos, Muumipeikko. Ei kestä.
Tämähän on pieni palvelus. Jatkamme tästä salapaikkaa. Laukku ei ole painava. Anteeksi. Salainen paikka ei ole kovin salainen, jos minä olen nähnyt sen. Minä poistun. Älä hiiskahda kenellekään. En tietenkään. Mitä sinä siellä ylhäällä teet? Miltä näyttää? Tulen alas. Et saa. Olet ihan liian pieni. Näytän, etten ole. Muumipeikko, minä tahtoisin kysyä sinulta yhtä asiaa. Kysy pois. Eikös muumimamma antanutkin sinun näkinkenkäsi Mörölle? Antoi juu. Sitten sinulla ei voi olla sitä, koska Mörkö otti sen. Minulla on se silti. Mutta eihän se ole mitenkään mahdollista. Me annoimme Mörölle eri näkinkengän. Valetta ette antaneet. No ei sitten, mutta niiskuneidin takia sanon, että se oli eri näkinkenkä. Mutkikasta, kerro minulle totuus. Se on salaisuus. Minä tahdon tietää. Jos sinä kerrot, niin minä kerron sinulle oman salaisuuteni. Mikä se on? Salaisuus myyntapaan. Niin, mutta mikä se on? Kerro sinä ensin. En, sinä kerrot ensin. Aloitetaan kertominen yhtä aikaa. Selvä, tehdään niin. YKK! Kävin eilen Mymmelin kanssa uimarannalla ja löysimme taas sen naisen muotoisen keulakuvan ja... Mitä? Sen puisen naisen? Luola suuta. Hei, et kertonut vielä salaisuuttasi! Myöhemmin! Epäreilua! Kerro heti! Mitä Muumipeikko tuolla puuhailee? Etsiikö hän taas näkinkenkiä? Ei ehkä näkinkenkiä, mutta kyllä hän jotain etsii kuitenkin. Jotain tärkeää hän on hukannut. Miten kauas meidän täytyy mennä? Niin kauaksi kuin jaksat soutaa. Ranta on jo kaukana. Tämä mummu viedään niin kauaksi, ettei se enää ikinä palaa. Se on selvä. Kyllä tämä on tarpeeksi kaukana. Täällä on merivirtoja. Souda kauemmaksi. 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 Hän näyttää surulliselta. Tehdään hänet iloisiksi. Miten? On vain yksi keino. Olet oikeassa. Tiuhti ja viuhti. Näytät niin kamalan surulliselta, että ajattelimme ilostuttaa sinua jollain joko. Sopiihan se. Sopii, mutta ei teidän tarvitse. Aiomme näyttää sinulle, mitä matkalaukussa oikein on. Tahdotko nähdä? Se on hyvin kaunis. Tietysti tahdon. Viu! Tarvitsetteko apua? Ei, kyllä me pärjäämme. Kiitos avusta. Nyt avaamme laukun. Avaamme. YKK! Kautta häntäni. Pidätkö siitä? Että pidänkö? Ethän sinä ole enää surullinen. En. Sehän on hauskaa. Hyvin hauskaa. Mikä rubiini? Miten se vaihtaakaan väriä?
Lämpimän punaisesta safiirin siniseksi, sitten vaalean punaiseksi. Aivan kuin liekki, joka leimahtelee ja sitten yhtäkkiä se saa mustan tulppaanin vivahteen. Ehkä se on se kuningas rubiini. No on varmasti. Se, jota taikuri etsii pantterin selässä. Oi. Hän on ehkä nyt jossain kaukana etsimässä rubiinia, mutta palaa kyllä jonain päivänä takaisin Muumilaaksoon. Ensin mörkö ja nyt sitten taikuri, pikkupolot. Ei kulunut viikkoakaan, kun Muumilaaksoa kohtasi hirveä onnettomuus kuin salama kirkkaalta taivaalta. Ei ole makuukamarissakaan. Outoa. Missä sinä näit sen viimeksi? Jossain täällä. Ehkä se on puutarhassa. En ole ollut ulkona koko päivänä. Niinpä niin. Muumimamman käsilaukku oli kateissa. Laukussa oli kuivia sukkia, rautalankaa ja aspiriinia ja taskuveitsi kaarnalaivojen vuoltelua varten. Mikä hätänä? Käsilaukkuni on kateissa ja tunnen itseni niin avuttomaksi. Saanko minä palkkion, jos löydän sen? Saat. Järjestän kaikille isot juhlat kakkuineen kaikkineen, eikä kenenkään tarvitse mennä iltapesulle tai käydä varhain nukkumaan. Minä löydän laukun. Eipäs kun minä... Käsilaukkusi ei ole ainakaan kellarissa. Hienoa, niiskukulta. Minä en tosin ole käynyt kellarissa päiväkausiin. Sana levisi ja lopulta kaikki Muumilaaksossa etsivät käsilaukkua. Onpa paljon väkeä. Mitä he oikein etsivät? Mitä kaikki oikein etsivät? Käsilaukkuani. Sitäkö, missä on somat pikkutaskut? Sitä juuri. Menkää te vain leikkimään. Muumimamman käsilaukussa on niin mukava nukkua. Mamma vaikuttaa surulliselta. Ehkä meidän täytyy antaa se takaisin. Ai. Te löysitte sen. Laukku löytyi. Tiuhti ja Viuhti löysivät Muumimamman käsilaukun. Voi paljon kiitoksia. Mistä te löysitte sen? Tuolta pusikosta vaan, suuren koivun alta. Muumimamman käsilaukku on sievä. Laukun löytymisen kunniaksi pidämme tänä iltana suuret juhlat. Kuten tiedätte, nämä juhlat on järjestetty siksi, että Muumimamman käsilaukku löytyi. Kiitos kaikille suuretsintään osallistuneille. Kohotetaan maljasankareillemme Tiuhdille ja Viuhdille. Ilman käsilaukkua Muumilaaksosta puuttuisi jotain. Kippis! Muumipeikolla on teille jotain sanottavaa. Olemme iloisia, että äidin käsilaukku löytyi ja kiitos. Kiittääkseen kaikkia suurenmoisista juhlista, Tiuhti ja Viuhti ovat päättäneet näyttää, mitä heidän salaperäisessä matkalaukussaan on. Meillä on ainutlaatuinen tilaisuus. No niin, Tiuhti ja Viuhti, oletteko valmiina? Valmiina. Valmiina. YKK. Kuinka upeaa. Miten mörkö saattoi vaihtaa jalokiven näkinkenkään? Sen täytyy olla kuningas Rubiini.
Kuningas Rubiini. Taikuri! Rubiini, jonka olen vannonut löytäväni. Oh. Sormet pois! Rubiini on meidän! Mene pois, ilkeä taikuri! Rubiini on minun omaisuuttani. Eikä ole. Mörkö vaihtoi sen tiuhdin ja viuhdin kanssa sydämen muotoiseen näkinkenkään. Vai sydämen muotoiseen näkinkenkään? Niinpä niin. Mörkö antoi rubiinin näille kahdelle, ja minä näin sen omin silmin. Olen etsinyt tätä rubiinia 300 vuotta. Surullista, mutta se ei ole sinun. Ettekö voisi vaihtaa rubiinia vaikkapa 2 suureen timanttiin? Ei käy! En voi ottaa rubiinia väkisin. Tämä alkaa käydä hermoilleni. Maistuisiko taikurille mukillinen punssia? Kiitos, en olekaan saanut punssia 85 vuoteen. Kvitteniä. On siinä sitäkin. Saisiko olla lisää? Kiitos, tämä riittää. Taikurit eivät ole mitään juomaveikkoja. Mainiot juhlat oivaa punssia. Tai on nyt mieliksenne. Näytän teille taikoja, saatte toivoa 3. Olkaa hyvä ja toivokaa. 3 teistä jonoon toivomaan. Mitä nyt, pelkäätkö? Sinä näytät niin vanhalta, ettet pelkää. En pelkääkään. Ai niin, rikoin lapion, jonka olin lainannut muumipapalta. Toivon lapion. Emu oli hyvä, ei sellaisia toivomuksia. Minä tahtoisin uuden lapion. Saamasi pitää. Oi, paljon kiitoksia. Kiitos lainasta. Seuraava. Anteeksi, mutta Mitä voin tehdä hyväksesi, nuori neiti? se voi olla hiukan vaikeata. Minulleko? Sitäkö sinä haluat? Niin. Sulje silmäsi. Toiveesi on toteutunut, pikkuneiti. Voi herran pieksut. Voi. Niiskuneiti. Toivoin samanlaiset silmät kuin on sillä jalattomalla naisella, joka on sinusta niin kaunis. Muutui täysin. Antakaa äkkiä peili. Aika kauniit oikeastaan. Kamala. Saisinko minä takaisin minun entiset silmäni? Valitan vain 1 toivomus henkeä kohti. Herra taikuri, saisinko minä nyt toivoa? Ole hyvä, kultaiset vaunut, kristallipikari, mitä vain. Minä ainakin toivoisin säkin täydeltä kultakolikoita. Muumipeikko toivoo. Kuule, pyydä 2 säkillistä, niin minä saan sitten toisen. Mitäs sanot siitä? Minä olen jo tehnyt päätökseni. Ai. Ole kiltti ja palauta niiskuneidin silmät entiselleen. Hän näkee hyvin noillakin. Hyvästi kultakolikot. Toivomus on kuultu ja toteutettu. No katso. Olisit ajatellut ennen kuin toivoit. Ai muumipeikkani. Taikuri, Mitä? jos kerran voit tuolla lailla taikoa, niin miksi et taio myös itsellesi? Se ei käy, taikani tepsii vain muihin. Sopiiko sitten, että me toivomme yhdessä jotain sinulle? Kyllä varmaan. Anna meidän toivoa. Olkoon menneeksi.
Toivomme sinulle samanlaisen rubiinin. Saamanne pitää. Se on sinulle. Kiitos, kiitos. Sillä lailla taikurin 300 vuotta kestänyt etsintä päättyi, eikä Muumilaaksossa ole koskaan juhlittu yhtä riemukkaasti. Kaikki olivat onnellisia, paitsi ehkä Nipsu, joka olisi halunnut säkillisen kultakolikoita. Ja se toimi! Kuka oikein teki tämän Kepposen? Ei kai setään sattunut. Sinä, Roikalekko, olet kaivanut kuopan. En tietenkään. Kukas sitten? Ahaa! Ai! Sinä senkin! Postelioni, saisinko sen kirjeen? Seis, kiusan kappale! Äiti, tuli kirje. Hyvänen aika, kirje. Niin, Mymmeliltä. Missäs Myy on? Juoksentelee jossain. Kerro minulle kirjeestä. Sehän on sisareltani Mymmeliltä. En tiedä. Hän lähti pitämään lomaa minusta. Nythän kai sitten tulee takaisin, vai mitä? Ei tule. Jos hänellä on järkeä, putosin kuoppaan 3. kerran. Tiedän, mutta 2 ensimmäistä kertaa en ollut näkemässä. Olet oikea kiusan kappale, kauhukakara. Putosin melkein. Sen kun putoat vain. Kamala kakara, sinun käy huonosti. Mymmeli palaa. Hän tuntee jaksavansa taas Myyn kanssa. Loisto juttu. Meidän pitäisi mennä siivoamaan Mymmelin talo. Tietääkö pikkumyy, että hänen sisarensa palaa? Ei, postelioni ilmeisesti ajaa häntä edelleen takaa. Älä viitsi kertoa miksi. Muumimamma! Entä se kirje? Onko se Mymmeliltä? Mitä hän kirjoittaa? Muutaman päivän perästä Mymmeli palasi Muumilaaksoon. Mymmeli on paljon isompi kuin Myy ja rauhallisempi. Tuolla on Muumilaakso. Onko se täynnä ilkeitä olentoja? Ei minun tietääkseni. Katso savua. Savu tarkoittaa ruokaa. Se on Muumitalo. Oletteko tekin matkalla Muumitaloon? Kyllä me niin ajattelimme. No sepäs sattui. Minäkin menen sinne. Matkalaukku näyttää painavalta. Autankos teitä? Ei ikinä. Ei sitten. Minkälaista väkeä Muumitalossa asuu? Ajattelitteko sitä jäädä yöksi? Jos he ovat mukavia. He vasta mukavia ovatkin. Pikkusiskoni asuu heidän kanssa. No, mennäänkö? Mikä hätänä? Mene sinä edeltä. Olkoon menneeksi. Mymmeli! Mitä kuuluu? Hyvä. Oletko saanut levätä minusta? Joudu, kaikki odottavat sinua. Tänne on muuten tulossa 2 pientä muukalaista. Ai, meillekö? Teille?
He ovat suunnilleen myyn kokoisia. Hyvin outoja. Ja raahaavat suurta matkalaukkua. Siankin sitten oikein pienen kaksoisvuoteen. Kiitoksia kahvista. No, lähdetäänkö kotiin? Pikkumyy, tule. Ei vielä. Meidän täytyy mennä panemaan paikat kuntoon. Huoneet täytyy tuulettaa. Minä luudin talosi lattiat toissapäivänä ja jätin kaikki ikkunat levälleen. Kiitoksia. On kai ollut helpotus, että olette nukkuneet melkein koko ajan, kun Myy on ollut täällä. En minä ole ehtinyt rasittaa vielä ketään karvan vertaakaan. Enhän Muumipeikko. Hei hei! Jaha. Isä, mitä tuo jaha tarkoittaa? Sitä, että voin jälleen kuulla ajatukseni. Kun Myy on poissa. Mene sinä koputtamaan ovelle, Tiuhti. Mitä jos joku tulee ja alkaa kiljua? Ehkä he eivät tule avaamaan. Mene nyt, mene nyt! Koputa! Anteeksi. Ai, mikä teille kahdelle tuli? Älkää unohtako matkalaukkuanne. En minä pure. Olen paikallinen poliisi. Palvelut Muumilaaksossa iät ja ajat. Poliisi! Emme me ole varkaita. Emme taatusti, emme ole varkaita, emme ole matkalaukkua, emme ole. Onko joku sitten väittänyt? Eikö ole? Etkö aiokaan pidättää meitä? En tietenkään. Menen tervehtimään muumeja. Tämä matkalaukku on meidän. Niin on. Onko joku muuta väittänyt? Ottakaa se vain. Siinähän te vihdoinkin olette. Ovatko nämä teidän vieraitanne, muumimamma? Eiköhän, ja koska heillä on matkalaukku mukanaan, he aikovat viipyä. Hauskaa. Sopisikohan se teille? Totta kai, minä olen Muumimamma. Minä olen Tiuhti ja tämä on Viuhti. Tervetuloa. Astukaa sisään ja olkaa kuin kotonanne. Minä luulen, että me voimme jäädä. Viedään matkalaukku piiloon. He tosiaan ovat outoja. Niin ovat. Miten voin olla tänään avuksi? Niin kuulin, että Mymmeli on palannut. No niin on. Onko hän tulossa tänne? Ei, hän lähti kotiinsa Myyn kanssa ihan äsken. Selvä. Poliisimiehen pitää tarkistaa kaikki pikkuasiatkin. Se on hyvin tärkeää. No näkemiin sitten, muumimamma. Hän on ihastunut Mymmeliin. Mutta onko Mymmeli ihastunut häneen? Ken tietää. Mitä vieraat puuhaavat? Ovat pelästyneen näköisiä. Olen tyhjentänyt piirongin laatikot teitä varten. Kiitos. Mihin panemme laukun? Piirongin laatikkoonko? Tänne sen voi kätkeä. Oi katso, meille on tehty näin samat pedit. Piilotetaan matkalaukku piirongin laatikkoon. Meidän täytyy olla varuillamme.
Minä pidän muumeista, he eivät kilju ollenkaan. Silti meidän pitää olla varuillamme. Erikoiset vieraat pitävät talostamme, mutta ne kaksi ovat erikoisimmasta päästä. Ja he ovat pohjoisesta. Siitä nimetkin Tiuhti ja Viuhti. Entäs se matkalaukku? Minusta he vaikuttavat pakolaisilta. Jotka karttelevat lain kouraa. Tahdotko nähdä heidät? No joo, enkö hän? Siinähän sinä olet. Mitä he tekevät? Ei harmaita aavistustakaan. Huoneesta kuului pelkkää pihinää. Me luulemme, että tulokkaat ovat pakolaisia. Mitähän heidän matkalaukussaan on? Rahaako? Vai valtiosalaisuuksia? Etteivät ole tuhopolttajia. Piilotetaan tulitikut. Yhteiskunnan viholliset 1 ja 2. Eivät kyllä siltä näytä. Otatteko teetä, Nuuskamuikkunen ja Nipsu? Kiitos. Keksejä myös, kiitos. Oi, myös matkalaukku on poissa. Mitä minä nyt teen? Oi, mitä? Joko sinä nousit ylös? Ai, sinä olitkin vuoteen alla. Se on turvallisin paikka. Pian tapahtuu jotain. Mitä? Se minut herätti, tunnen, että se tulee. Ei se voi tietää, että me olemme täällä. Voipas tietää, jos se tulee tänä yönä. Varmasti tulee. Onpas siellä tuulista. Ja yhtäkkiä kamalan hyistä. Hei! Torkuitteko makeasti? Liittykää seuraan. Siinä he ovat. Tässä on Nipsu ja Nuuskamuikkunen. Teidän ei tarvitse pelätä heitä. Mikä hätänä? Se tulee. Niin tuleekin. Kuka kumma tulee? Mörkö. Mörkö? Se on kammottava. Kammottava? Ai se mörkö. Tiedätkö sinä siitä? En ole nähnyt, mutta pelottava hirviö se on. Pelottava hirviö. Ja se seuraa teitä. Se on täällä ihan pian. Älkää pelätkö. Ei se mörkö minun kanssani rupea riitelemään. Eikö? Mutta jos se on hirviö. Hirviö tai ei, Muumitalossa vieraat ovat aina turvassa. Te kaksi menette huoneeseenne, lukitkaa kaikki ovet. Kiitos, muumipappa. Tästä ei mene kukaan läpi. Ei. Aseet käteen, perhekallis. Ottaako joku lisää teetä? Mikä hätänä? Hirviö hyökkää kimppuumme, muumimamma. Jestas. Mamma, hae paistinpannu taistelun varalta. Onkohan kaikilla kunnon aseet?
Hui! Keskiyö. Ei mitään tyhmää mörköä olekaan. Toivottavasti ei. Se tulee, se on täällä. Hyvin lähellä. Ihan älytöntä. Painun kotiin, minua unettaa. Emme voi valvoa koko yötä. Hyvä on. Minä lähden nyt, ettäs tiedätte. Muista selusta. Kulje vain avointa tietä. Yritätte pelotella minua. Minä en helposti pelästy. Hui, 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 hui. Se on täällä. Eikä ole! Mörköjä ei ole olemassakaan. Äkillinen tuulenpuuska puhalsi kynttilät sammuksiin. Ei siellä ketään ole. Hyvä. Mikään ei estä Nipsua lähtemästä kotiin. Myöntäkää, ettei mörköjä ole olemassa. Pelottelitte vain. Pötypuhetta. Ei ristin sielua. Oi, älä tuolla lailla törmäile. Se on täällä, se on täällä! Missä? Siellä, heti oven takana. Jaaha. Ei, älkää avatko ovea! Eteenpäin. Ei ketään. Eikö? Oletko varma? Taidat olla oikeassa. Ei ketään. Säikytimme sen tiehensä. Mörkö otti jalat alleen. Siinä se on. Mörkö, olisimme iloisia, jos lähtisit kotiin. Hermostutat vieraamme. Palelutat ruusut. Jätä äidin kukat rauhaan. Sinun täytyy lähteä. Lähde ennen kuin lasken 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oletko kunnossa? Katsokaa maata. Hyhmää. Hyi
kun tuli kylmä. Niin tuli. Ei Mörkö enää tänä yönä palaa. Mennään sisään juomaan jotain kuumaa. Eikä Mörkö enää palannut sinä yönä. Mutta minkä vuoksi se ylipäätään hiippaili Muumitalon nurkilla? Aikooko se vielä tulla? Silloin kun kaikki nukkuvat. Ei muumitaloa lukita yöksi, hei muumit. Kun hämärä hiipuu jo tähtien vyöksi, hei muumit. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi, hei muumit. Hei muumit. Ei muumitaloa lukita yöksi, hei muumit. Kun hämärä hiipuu jo tähtien vyöksi, hei muumit. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi, hei muumit. Hei muumit. Hei muumit. Kun muumipeikko pikku myy ja muumipappa esiintyy, silloin laulut kutsukoon, tuijottelut tuokioon, käy muumilaaksoon, käy muumilaaksoon. Muumitalon asukkaat, seuraksesi kohta saat, pääset mukaan viidakkoon, taikapilvi karkeloon, nyt muumilaaksoon, nyt muumilaaksoon, nyt muumilaaksoon. Nyt muumilaaksoon, nyt muumilaaksoon, nyt muumilaaksoon. Pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 ma. Öisen jännityksen vuoksi Nipsu päätti jäädä nukkumaan Muumitaloon. Nuuska Muikkunen vetäytyi tapansa mukaan telttaan. Muistatko, mitä oli tapahtunut? Kaamea mörkö seurasi tiuhtia ja viuhtia ja kaikki mörön ympärillä jäätyi. Muumipeikolta eivät yön kauheudet olleet ohi. Apua, mörkö jahtaa minua. Älä tule, jätä minut rauhaan. Au! Miksi lojun lattialla? Nipsu. Huomenta, äiti. Huomenta. Joko Nipsu on herännyt? Ei ikimaailmassa. Missä he ovat? Huoneessaan yhä. Ne polot. Veteleekö isäkin vielä hirsiä? Ei, isä on pihalla. Isä, mitäs nää teet?
Ruusut ovat kuolleet. Miten ihmeessä? Nämä ovat niitä mörön eilisiä tekosia. Maa jäätyi mörön ympäriltä, mutta en olisi uskonut kukkien paleltuvan. Voi kun olisimme saaneet mörön jääkellariin. Näin unta, että mörkö jahtasi minua. Älä sinä sure. Luulen, että mörkö etsii tiuhtia ja viuhtia. Eivät he ainakaan lainkouraa pakoile. Sekin voisi olla heistä suotavampaa. Eivätkö tiuhti ja viuhti tule alas? He haluaisivat aamiaisen huoneeseensa. No mitä he kertoivat? Miksi ilkeä mörkö jahtaa heitä? Jaa, eivätpä kertoneet. Näyttivät vain olevan kauhuissaan. Meidän täytyy ottaa asiasta selvää. Muumimamma vie heille aamiaista ja ongi heidän salaisuutensa esiin. Kuka siellä? Minä vain. Toin teille aamiaista. Saat tulla. No, mitä he kertoivat sinulle? Mörkö näyttää jahtaavan matkalaukkua eikä heitä. Mitähän ne lilliputit matkalaukussaan piilottelevat? Ja matkalaukku taas tuntuu kuuluneen ennen mörölle. Ovatko he varastaneet sen möröltä? Asia ei tullut selväksi. He olivat kovin vaiteliaita. Tämä menee liian pitkälle. Ties vaikka hyysäisimme vaarallisia rikollisia kodissamme. Kysytään möröltä! Shh, ei tule kuulonkaan. Emmehän me halua mörköä takaisin tänne, vai mitä? Pyydetään, että poliisi kysyy möröltä. Ei sotketa poliisia tähän. Mitä meidän pitäisi tehdä? Älä sinä huuda siinä! Odottakaa, että heidän kielenkannattimensa heltiävät. Jos tekeydytte ihan välinpitämättömiksi, he kyllä paljastavat salaisuutensa tuota pikaa. Isälle he eivät kertoneet mitään, äidille hiukan. Tarvitaan nainen, mutta mieluummin tiuhdin ja viuhdin ikäluokkaa. Niin tietenkin. Iskuneiti! Minne matka? Muumitaloon. Minä tulen mukaan kylään. Luulin, että sinä asut siellä. En enää. Sisareni tuli eilen kotiin. No mitäs hänelle kuuluu? Hän komentelee ja kuorsaa. Hei! Hei! Minne olet menossa? Sinua tapaamaan. Ja minä tulin tapaamaan sinua. Ja minä? Minä toin sinulle lahjan. Ai lahjan? Niin, ja se on hyvin kaunis. Mikä se on? Et saa rikkoa, etkä kadottaa sitä. En tietenkään. Ole hyvä. Kiitos. Avaa se. Voi miten kaunis näkinkenkä. Kolusin eilen rannalla varta vasten sinun takiasi. Katso, siitä voi peilata. Totta. Voi kiitos. Annan sydämeni sinun hoiviisi. Minä hellin sitä. Näkinkenkä muistuttaa minua aina sinusta. Ai muumipeikka. Annan näkinkengälle suukon aina ennen kuin käyn levolle. Siitä tulee kallein aarteeni. Minun lisäkseni. Minun pitäisi siis lähteä tiuhdin ja viuhdin kanssa kävelylle. Niin, äläkä hoputa heitä yhtään. He saavat itkeä olkaani vasten. Heidät pitäisi saada puhumaan. Minä tunnen itseni tärkeäksi ja hermostuneeksi. Tästä saat teetä. Kiitos. Myy, sinua ei tarvita. Minä ongin heidän salaisuutensa esiin vaikka väkisin.
Emme ole salapoliiseja. Puhumme vain heidän kanssaan. Ja ongitte salaisuudet. Minä pysyn ihan hiljaa. Oletkohan sinä yrittänyt koskaan olla hiljaa? Ehkä en. Pitäisiköhän joskus kokeilla. Minä tulen niiskuneidin mukaan. Tässä tarvitaan hellää ja ymmärtäväistä naista. Minähän olen pähkinäkuoressa. Oletko valmis? Enköhän. Täällä on muumipeikko. Minulla on asiaa. Hei. Tässä on niiskuneiti, hellä ja ymmärtäväinen tyttö. Terve. Hauska tavata sinut ja ystäväsi. Niiskuneiti haluaa jutella kanssanne. Päästättekö hänet sisään? No, jos hän välttämättä haluaa. Tule sitten. Aivan sydämen muotoinen ja niin kaunis. En ole koskaan nähnyt tällaista. Haluatko samanlaisen? En. Tällaisia näkinkenkiä on vain yksi. Säilytä sitä käsilaukussasi. Nuuskamuikkunen. Niiskuneiti onnistuu varmasti. Niin, he näyttivät tavallaan pitävän niiskuneidistä. Mörkö tulee tänä yönä, tunnen sen luissani. Olet oikeassa. Jos vain saisimme selville, miksi mörkö jahtaa heitä. Jos se hirviö tulee joka yö, äidiltä menee kaikki kukat. Katso. He lähtevät ulos. Hyvä, hyvä. Myy! Meidän täytyy pysäyttää Myy ennen kuin hän pilaa kaiken. En anna sinulle ikinä anteeksi, jos sekaannut asiaan. Älä sinä puutu tähän. Annetaan niiskuneidin hoitaa tämä asia. Minähän vain varjostan heitä. Niiskuneiti vei siis heidät kävelylle. Missä he nyt ovat? En kuule sanaakaan heidän puheestaan. En minäkään. Meidän täytyy mennä lähemmäksi. Sitten he huomaavat meidät. Minä olen ainoa, joka on kyllin pieni pääsemään tarpeeksi lähelle. Älä mene, hermostutat niiskuneidin. Sinä se hänet hermostutat. Shhh. No niin. Saisinko vielä kysyä? Saat. Onko se matkalaukku teidän vai Mörön? On se. No, minä yritän uudestaan. Kenen se matkalaukku on? Se on meidän. Mutta muumimammalle te sanoitte, että matkalaukku on Mörön. On. Hoho. Saanko kysyä samaa vielä uudestaan? Kysy vaan. Vielä siitä matkalaukusta. Miten asia on? Omistatteko te matkalaukun? Omistamme. Hoputa heitä yhtään, muumipeikko sanoi. Mikä sinulle tuli? Anteeksi nyt, mutta saanko minä kysyä vielä kerran? Niin monta kertaa kuin haluat. Ai kiitos. Minä kysyn viimeisen kerran. Vastatkaa rehellisesti. Se matkalaukku, Niin. joka teillä on, Niin. onko se teidän? On. Se ei siis ole Mörön. Ei ole Mörö. Vihdoinkin. Kiitos ja ylistys, kiitos. Kiitos ja ylistys, kiitos. Niiskuneiti joutui koville. Minä olisin sanonut pöö ja he olisivat kakistaneet salaisuutensa. Siitä olen varma. Niiskuneiti on mukava. Kaikki muumitalon asukkaat ovat mukavia. Luuletko, että he haluaisivat pitää meidät aina? Totta kai, jos Möröstä selvitään. Niin, jos Möröstä selvitään. Voitin heidän luottamuksensa ja nyt me olemme hyviä ystäviä. Kukapa ei olisi sinun ystäväsi?
Kiitoksia. Vaikka ei se helppoa ollut, he sotkevat asioita. Tuntuu, että minä olen ainoa, joka ei sotke. En minä paljon saanut selville. Minut olisi pitänyt panna asialle. Niiskuneiti, mitä sinä sitten sait selville? No ensinnäkin matkalaukku näyttäisi kuuluvan heille. Miten Mörkö sitten? Älä hoppuile. Matkalaukun sisältö puolestaan kuuluu Mörölle. No voi hyvänen aika. Mutkallinen juttu. Hei, mitä matkalaukussa on? Sitä he eivät sano, vain sen, että se on kauneinta maailmassa. Koko maailmassa? Ai kauneinta. Tämäpäs on kovin pulmallista. Eivät he sentään varkailta näytä. Kyllä meidän kuitenkin pitää ajaa Mörkö pois. En käsitä, miten Mörkö voi omistaa kauneinta, mitä